Hei kaikille, Heidi Elisa täällä. Tervetuloa uuden viikon kanssani blogivideon pariin. Teen tätä introa sunnuntai-iltapäivänä hieman sekavana ja unisena, koska olen viimeiset 4 yötä herännyt aamu 4 ja aamu 6 välillä katsomaan taitoluistelua. Ja saatan siksi olla hieman poissa olevan oloinen, ainakin tällä hetkellä. Myös ensi yönä täytyy herätä aikaisin, itse asiassa jo ennen 3, koska aion katsoa Oscar-gaalan jälleen kerran suorana. Viime vuonna jäi välistä, jostain syystä ei silloin kiinnostanut hirveästi, mutta mä oon nyt sitä ennen aika monena vuonna herännyt aina yhtenä yönä vuodessa katsomaan tätä elokuva-alan isointa gaalaa. Tosiaan niin kuin äskeisistä videon aloitusklipeistä saatoitte nähdä, niin eilen lauantai-illan suussa lähdin poikaystävän kanssa Joensuun keskustaan Amarilloon syömään päivällistä. Se oli vähän semmonen extempore ravintola illalliskäynti, mutta oli oikein hyvää ruokaa, kuten aina. Mä otin sen vegeburgerin, koska Amarillossa ei valitettavasti ole hirveästi noita kasvisruokavaihtoehtoja. Joten tosiaan tämän päivän ohjelmassa on toistaiseksi ollut sitä taitoluistelun katsomista aamuyöllä ja yleistä laiskottelua nyt päivällä ja ennen nukkumaan menoa, mikä tapahtuu tässä tapauksessa aika aikaisin, viimeistään 8, koska tosiaan herätys on ensi yönä taas hyvin aikainen, niin ennen nukkumaan menoa pitää sitten vähän valmistella näitä leffagaala-herkkuja. Mä oon perinteisesti syönyt aina sipsiä ja dippiä ja jonkinlaisia dippivihanneksia. Tänä vuonna on kurkkua. Joten ne pitää laitella sitten valmiiksi, että ei tarvitse herätä vieläkin aikaisemmin niitä sitten laittamaan yöllä. Ensi viikolla ohjelmassa on ainakin peruskaupungilla käymistä erinäisten asioiden takia. Yliopistolla on myös keskellä viikkoa kirjamarkkinat. Ne on varsin mielenkiintoisia yleensä olleet. Ja muuta tällaista. Katsellaan mitä tapahtuu. Valitettavasti joudun ilmoittamaan, että tämä ihana pakkasviikko, minkä meillä tässä nyt on ollut, tähän sunnuntaihin asti on nyt kääntynyt sellaiseen suojasäähän, mitä on odotettavissa koko ensi viikolle ilmeisestikin. Joten ulkoilmakuvasto ei ole ehkä niin näyttävää kuin se olisi voinut esimerkiksi tällä viikolla olla. Meillä oli oikein ihania pakkasia täällä Joensuussa. Jopa yli 10 astetta, tai ainakin sieltä se tuntui. Oikein kylmää ja huurteista, eli parasta mahdollista talvea. Toivotaan, että samanlaisia talvikelejä tulee tässä vielä ennen kuin lumet alkaa sitten oikeasti sulamaan pois ja tulee kevät. Koska mä en ole vieläkään käynyt ulkojäällä luistelemassa ja haluaisin sen tänä talvena tosiaan tehdä, mutta tällä viikolla sitä ei valitettavasti tapahdu, koska kelit on sen verran lämpimät. Mutta tervetuloa mukaan. Minä lopetan höpötykseni tähän. Ja yritän selvitä hereillä kello 8 asti tänä iltana. Tästä lähtee. Joker ei ole saanut vielä yhtään Oscaria. Mä todellakin toivon, että Joaquin Phoenix saa sen miespääosa Oscarin, koska se oli erittäin hyvä suoritus ja todella hyvä elokuva. Mutta muuten on mennyt ihan sillain kivasti. En mä ole hirveästi kyllä odottanut mitään erityistä. Mua kiinnostaa hyvin paljon se, että saako Parasite lisää palkintoja. Mä en ole sitä itse vielä nähnyt, mutta olen menossa katsomaan ja todella toivon, että ei amerikkalaiselle elokuvalle voitaisiin myöntää parhaan elokuvan Oscar ensimmäistä kertaa, mutta katsotaan mitä tapahtuu.
Alkuviikon ruoaksi on tarkoitus tehdä riisiä, wok-vihanneksia ja tofua. Tämän hetken lukulistalla on Tolkienin Silmarillion sekä Aino Tormulaisen väitöskirja tyttöenergiasta Suomessa. Seuraavaksi on aika lähteä elokuviin katsomaan Frozen 2 viimeinkin. Mulla on ollut jo monta viikkoa tämä asia listalla, mutta nyt vasta saan itseni vihdoinkin liikkeelle täältä kotoa ja katsomaan tämän kyseisen elokuvan. En odota mitenkään ihmeellisyyksiä. Ensimmäinen Frozen oli ihan kiva. Ei mikään huippu, mutta ihan kiva. Ja ehkä tää toinenkin on ihan kiva. Tuolla on erittäin liukasta, joten nastakengät jalkaan. Nähdään myöhemmin. Hello! Palasin juuri leffareissulta ja Frozen 2 oli hyvä. Sanoisin, että olen jopa positiivisesti yllättynyt, kuinka hyvä se oli. Tarina oli ihan kivoja uusia hahmoja. Animaatio oli tosi hyvää, varsinkin kaikissa kohtauksissa, missä oli vettä. Ja sellaisia kohtauksia oli siis aika paljon, niin näytti todella hyvältä. Tunnusbiisi, se Into the Unknown, niin mä en ollut kuullut sitä oikeastaan muuten kuin siinä Oscar-gaalan esityksessä. En ollut siis mistään muualta mennyt sitä vartavasten kuuntelemaan. Ja siinä Oscar-gaalassa se ei vielä niin kuin jäänyt mun mieleen, ei tehnyt mitään sen suurempaa vaikutusta, mutta nyt kun sen tuossa leffan aikana kuuli pari kertaa, niin nyt se kertsemelodia soi mun päässä ja se on oikein hyvä ja tykkäsin. Ja ehkä isoin asia mulle henkilökohtaisesti on se, että molemmissa Frozen-elokuvissa Annan ja Elsan puvut on olleet todella tyylikkäitä, todella hienoja. Jos harrastaisin cosplayta, niin olisin varmaan saman tien tekemässä niistä omia versioita, mutta mun ompelijan ei taida ihan riittää siihen, joten ehkä mä jätän sellaista haaveet toistaiseksi, mutta siis nautin suuresti, kun voin katsella niin hienoja pukuja, oli ne sitten oikeita tai animoituja. Mutta semmonen leffareissu oli tänään.
Hyvää ystävänpäivää, hyvät kanssaihmiset, hyvää perjantaita, mikäli ystävänpäivää vietätte. Itse en ajatellut sitä erityisemmin tänä vuonna viettää, vaan ihan normi perjantai-tapoihini kuuluen lähden seuraavaksi kävelemään uimahallille ja käyn uimassa.